Terve. Pitäkäistä aikaa. Terve. Matkustitteko jossain kesällä? Mä palasin Kiinaan kesäloman ajaksi. Oli mukavaa mun perheen kanssa. Entäs te? Kuulostaa hyvältä. Odotin vaan Suomessa, mutta odotin viikossa yhteen päivää viime syyskuussa. Mentiin junalla Tampereelta Helsinkiin ja sitten laivalla Helsingistä Tallinnaan. Millä matkustit Kiinaan? Lentokoneella. Mun piti palata Pekingiin tapaamaan mun perhettä. Oliko mielenkiintoinen matka Virossa? Epäilemättä kävimme museossa, soimme korealaisessa ravintolassa, kävelimme ympäri Tallinnan keskusta. Kiinnostava. Tapaisin mun vanhaa kaverin kesälomalla. Olin myös kotona mun perheen kanssa, koska mulla oli koti-ikävä. Ja silloin matkustin Suzhouun Yangzhousta. Miten teillä menee Virossa? Ihan hyvin, mutta oli yksi ongelma. Ihmiset siellä eivät puhu sujuvasti suomea tai englantia. Kaikki puhuivat viroa ikään kuin suomea kiinalaiselle. Entäs miten sulla meni Kiinassa? Voi. Nykyään Kiina on niin kuuma. Suomi on tietysti kylmempi. Milloin palasit Suomeen? Palasimme Suomeen samana iltana Virosta. Milloin palasit Kiinasta? Oho, muistan, että palasin Suomeen ennen kuin koulu alkoi. Selvä. Haluaisitteko muuten mennä kahvilaan? Tiedän, että keskustassa on kaunis kahvila, jossa on herkullista kahvia. Miksi ei? Hyvä idea. Mennään sinne.